Moikka, se on Aleksanteri Stubbi täällä. Tänään mä pelaan mun itse tekemääni Fortnite mappia mun kavereiden Jussi ja Pekan kanssa. Kuka minua ampuu? Hehe, ota siitä. Voihan saamari savut sentään. Pekka, sä saat vielä maksaa tämän, niin kuin laitoin ne terroristitkin maksamaan, jotka sä toit alkoholista. Puhuiko joku jotain alkoholista? Teemu, kerää itses. No niin, ystävät, hei, lopetetaan se riitely. Itse asiassa olen kyllä täysin samaa mieltä Jussin kanssa, että kuka kutsui tuon juopon. Pekka, sä jäit pahasti. Jussi, tästä ollaan puhuttu. Lopeta se Pekan ärsyttäminen. Stubbi ei mua haittaa. Kaikkihan me tiedetään, millainen homofobinen rasisti Jussi on. Haukkuhan se silloin Jani Toivolaakin pahasti. Minähän vain totesin hänen olevan antiheteromaahanmuuttaja. Irtokynnet kimaa. Teemu nyt vittu ihan oikeesti.